Erittäin loistavaa päivää kaikille. Eli tää lokakuun viimeisiä päiviä ja tällä kertaa ollaan latvalintu hommissa ja tarkoituksena olisi pyytää tämä päivä ja etenkin huomenna niin aktiivisesti teeriä ja metsojaa ja tällä kertaa on tämmöisellä hyvinkin laajalla hakkuuaukka alueella ja kello lähettelee puolta päivää, niin aloitellaan päivä passituksella ja lähdetään pikkuhiljaa sitten koirien kanssa kävelemään tuonne oletettuihin lintumaastoihin. Niin ensimmäiset teeret on jo havaittu puissa, niin laitetaan passi vaikka valmiiksi ja katsotaan tuleeko ne tähän meidän hollille. Yllättävän lumiset maastot on tosiaan tällä hetkellä, että alkaa olla viimeinen keli tälle M05 kuosille, niin saa laittaa huomenna jo lumikamopuku päälle. Tuolla noin 3,5 metrissä istuu jo pari teertä, niin ruvetaanpa suhaattelemaan ja katsotaan tulisiko ne lähemmäksi. Tässä on ollut semmonen 30 parvi lähipäivinä, niin katsotaanpa tulisiko niitä ainakin osa tänne meidän ampumasektoriin. Tässä on semmoisia 100 ja 200 metrin väliin olevia hyviä istumapuita aika useita, niin uskon, että jos vain teeret on tänne lentopäällä ja tullaan syömään tähän alueelle, niin saatetaan jopa päästä ampumahollille. Katsotaan, miten tilanne kehkeytyy. Tässä teerien tuloa odotellessa, niin voitaisiin käydä vähän läpi näitä kauan uutuustuotteita. Ja tälle kauvelle tosiaan tuli laitettu tämmönen uusi haulikko, Benelli M2 puoliautomaatti haulikko. Ja sittenhän siihen piti löytää semmonen sopiva ja laadukas asehihna. Ja puoliautomaattisen tahtoi tämä kiinnityspisteiden väli olla melko pitkä, niin itselle valikoitu tämmönen 3H-kerran Shotgunner asehihna, mikä nimenomaan on suunniteltu näihin puoliautomaattihaulikoihin. Ja tämä on siitä kätevä, että esimerkiksi passissa kun oot, niin lähdet nostamaan asetta ja muutenkin tuolla metässä kävelet asekkäessä, niin tämä asehihna ei tartu mihinkään poloviin eikä mihinkään muuhunkaan oksiin, kun tämä on tälleen pyssysuuntaisesti tiukalla. Mutta sitten taas jos haluat kuljettaa asetta olokapäällä tai muuten jossakin repun päällä hartialla, niin tätä saa jatkettua pitemmäksi asehihna todella näppärästi tälle tästä soleesta vaan. Niin sen takia tämä oli oma valinta. Toinen uutus, mikä tälle kauvelle on saatu, on tämä Repo Extremin Alpha G2 metsästyspuku. Ja tämä puku on tällä M05 värityksellä. Ja tämä puku on mulla ollut käytössä nyt syksystä tänne alkutalveen asti. Ja jos tästä väristä ensinnäkin puhutaan, niin tämähän on soveltu erityisen hyvin tämmöiseen loppusyksyyn. Ja pikkusen kun on lunta maassa, niin sullattuu tähän maastoon erittäin hyvin. Ja omasta mielestä erittäin miellyttävää kangasta, hiljainen, hengittävä ja veden sekä tuulen pitävä. Ja taskuja löytyy moneen lähtöön. Esimerkiksi voidaan käydä tästä tämä radiopuhelin tasku läpi. Eli radiopuhelin saadaan nätisti pujottaa täältä yläkautta täältä läpi. Ja sitten saadaan tänne antenni tästä oranssista nauhasta sitten läpi tuonne, niin ei pyöri missä haetolla se antenni sitten. Ja taskuja on tosiaan moneen lähtöön. On ventilaatiotaskoa, ilma pääsee kiertämään, on sekä housussa että takissa kainalossa. Ja sitten on puhelimelle taskoa, sivussa löytyy hyvin, on tilaa ja sopii isompikin puhelin tuonne taskuun. Ja sitten selkäpuolelta meiltä löytyy esimerkiksi liinnausta varten niin hyvät taskut sieltä ja erittäin semmoinen niin kuin monipuolinen puku. Ja jos ajatellaan niin kuin passitusta ja liikkuvaa metästystä, niin erityisesti tuohon liikkuvan metästykseen soveltuva puku. Ei ole semmoinen liiankaan lämmin, mutta myös sitten passituksessa, jos ajatellaan pikkusen pakkaskelejä, niin alle täytyy pikkusen laittaa vaatetta, että ei ole semmoinen painava ja erityisen lämmin puku omasta mielestä. Mutta itse on kyllä tykännyt ja sen takia on pitänytkin tämän koko syksy oikeastaan tätä päältä, että kyynärpäästä löytyy ja olkapäästä myös vahvikkeet nahkaa, niin kestää vähän kulutustakin sitten paremmin. Mutta tästä tuotteesta ja kaikista muistakin tuotteista, mitä näitä videolla esitellään, niin löytyy tarkempaa tietoa tuota videon alta
kuvauksista olevista linkeistä, niin laitetaan sinne tietoa sitten. Mutta mepä jatketaan Kidin kanssa teerien odotusta ja lähdetään kohta vaihtamaan koiraa ja lähdetään kävelemään tuonne eri paikkaan, kun ei tässä näitä oikeastaan tapahtuva isommin mitään. Niin pysy ihan mukana. Pikkusen vaihdettiin maastoa ja samalla koiraa ja lähdetään tuonne vaaran päälle tallustelemaan, jos sieltä joku teeri tai metso löydettäisiin latvasta. Ja se edellinen paikka tosiaan, niin siinä oli semmonen 3-4 teertä oli, mutta puoli tuntia suhateltiin ja odoteltiin, niin ei alkanut mitään tapahtumaan. Ja sinne semmonen kymmenkunta teertä sitten lenti samalle holleille ja ne jatkoi matkaa ja ne muutama teeri lähti siitä samalle teille. Niin tämä päivä tähän mennessä on ollut vähän tämmönen tiedustelureissu huomista varten, mutta katsotaan ja toivottaa vielä on aikaa, niin jos joku teeri vielä löydettäisiin, niin katellaan, lähdetäänpä kävelemään. Se alkaa pikkuhiljaa ilta koettaa ja nyt ollaan semmonen 2-3 kilometriä kävelty näitä aukonlaitoja ja ei minkäännäköistä linttua olla nähty ilmatilassa eikä puitten latvossa, niin lähdetään tästä pikkuhiljaa autolle päin ja suunnataan katseet huomiseen päivään ja huomenna ollaan ajoissa liikkeellä ja katsotaan miten käy. Toivottavasti löydetään riistaa ja saa hyviä tilanteita aikaiseksi. Erittäin loistavaa päivää kaikille. Se olisi uusi päivä ja uudet kujet ja tänä päivänä lähdettiin auringonnousuaikaa autolla kävelemään ja ei keretty montaa askelta ottaakaan, kun ensimmäiset teeret sitä ylite lenteli ja siinä vaiheessa ajateltiin, että joko me ollaan pahasti myöhässä vaan siitä jatkettiin ja mentiin passiin, niin ei siinä teeri oikeastaan näkynyt ja passin paikassakin kerettiin tunteroinen varmaan olla, niin ei mitään havaintoa linnusta. Niin käveltiin sitten semmoisen aukon yli ja taimikon yli ja tultiin nyt tähän ja vähän ruvetaan kahtelemaan teere seuraavaksi kiikaroijan tuonne horisonttiin melko kauas tästä näkköä. Niin tuolla eessepäin on sitten semmoisia hyviä koivoja, niin lähdetään kahtumaan. Siellä perinteisesti teere on ollut, niin katsotaan kun tänä päivänä ja tehdään tuletkin siihen ja katsellaan sitten, että miten se päivä lähtee siitä etenemään. Syöpästi eväät ja siinä ruvettiin tulleja tekemään, niin siinä semmonen 2-30 teertä tuli siihen aukonlaita puihin va. Siinäpä ei ollut mitään tehdä, niin siinä sitten lähti, kun aikansa odoteltiin. Niin. Mutta tosiaan nyt on syöty, niin lähdetään pikkuhiljaa etenemään ja alkaa kello olla sitä luokkaa, että teertkin lentää. Niin jospa sitä joku tilannekin saatais aikaiseksi tälle päivään.
tuosta, mistä ampunut 3 teertä, niin lähetti siitä sitten hippasemaan vähän eteenpäin, niin huomattiin, että teeret istuu tässä ihan lähellä, niin 250 metriä oli matkaa, niin semmoinen 230 metriä hiippa oli vähän lähemmäksi tässä. Ja kahto, että ihan hyvä sektori, että ei pitäisi mittailla eessä, vaan pari kertaa ampuu hyvältä hollilta ohi. Sitten otin 0,5 metriä sivuun ja kahto, että kyllä siinä taisi se koivuoksa kuitenkin olla eessä tuolla 50 metrin päässä, niin sitten se putosi hyvästi. Niin. Siellä teeriä vielä istuskelloa, mutta lähdetään hakemaan nuo teerit, mitä äsken putettiin, ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Ensimmäinen ammuttu teeri löytyi siitä, mistä pitikin tuo iso männy alta. Että siis oli kyllä melko pitkä. Tähän oli yli 200 metriä, vaikka aluksi kahta, että ei siihen ollut 200, mutta katsottiin mittarilla, niin oli ihan sitä hyvästikin yli sen 200. Mutta komia ukko teeri, niin lähdetäänpä kahtomaan seuraavaa, mistä se löytyy. Siinä oli semmonen isompi koivu, missä ei ollut latvusta, niin katsottaanpa, onko se siinä ihan puu alla. Viimeinen teeri lähestyy ja tuolla on tuommoinen tasalatvainen mänty, niin tuolla noin, niin siinä vieressä pitäisi tällä puolella olla teeri jossakin tuossa, niin lähdettäpä tarkistamaan tilanne, että eihän ole karaan. Viimeinenkin teeri löytyi ja aluksi katsottiin ampumapaikalta, että se on tuommoinen reunapuu ison metän laajassa, vaan ei se ollutkaan, se oli tuolla vähän sisempänä metässä semmoinen 30 metriä, niin piti tovi katella ennen kuin löytyi vaan. Löydettiin kuitenkin ja tänään saatiin tosiaan 4 teertä, mikä on oikein hieno saalis tälle päivään. Ja kello on lakkaan lähestyä iltapäivä 2, niin lähdetään pikkuhiljaa tallustelemaan tuonne autolle päin. Tästä on vielä muutama kilometri matkaa, niin kerittäin pimeään tullaan sinne. Ja eikä siinä. Reissu alkaa olla lopullaan, niin kiitos kun katsoit videon ja jatketaan ensi videon parissa taas uudestaan. Ei muuta kuin morjenttis!